Kertokaa mulle, onko tässä tarpeeksi hyvin varusteltu sprinteri? Kyseessähän on siis valkoinen 2023 vuoden 6-paikkainen sprinteri. Edestä löytyy pelkästään jo muutamat putket, 3 isoa lisävaloa, aurinkolippa sekä toinen lippa. Sitten kun lähdetään tänne päin, niin on kiiltävän mustat alumiinivanteet. Sitten musta astinlauta menee tonne asti. Ja vielä takaspoileri peruutusvaloilla, niin ei lähde sitten sprinteri lentoon. Sekä kivasti laitettu tänne mustaa yksityiskohtaa. Mut en tiedä oikeasti lyökä tää ulkokuori vetoa näille sisätiloille. Kattokaa. Sieltä löytyy 4 jykevää nahkapenkkiä vierekkäin. Aikamoinen katto ja Mersun logo tietenkin siellä isona kiiltää. Mennäs tänne, näin istuu. Näin. Sitten kun tulee tylsää eikä jaksa katsella kattoa, niin täältä löytyy vielä katosta tuleva näyttö. Eikä todellakaan sovi unohtaa kahvin keitintä, sehän nyt jokaisessa pakussa pitää olla. Tänne saa vielä sitten ruokaa ja juomaa kylmää jääkaappiin. Jos Mersu kiinnostaa, niin myyjän numero löytyy kuvauksesta. Tämähän on suhteellisen uusi peli, 72 tonnia ajettu, ei ole Mersun dieselillä vielä oikein mitään. Ja hintaa tällä kaunokaisella on 85 000.